No, me ollaan täällä taas takaisin ja meillä on jotain aivan sairasta. Tai no ei nyt sairasta, mutta outoa. Death Stranding. Kojiman ehkä mielenkiintoisin peli. Jatketaan sitä tänään. Saatiin viime kerralla eppinen tehtävä, mitä pitäisi lähteä suorittamaan. Ja mä en oikeastaan yhtään pelannut tätä. Vielä sitten. Sam Hartman here. Researcher devoted to uncovering the secrets of the beaches and the Death Stranding, as well as those of Dooms and Repatriates. The shower in your room was designed with chiral decontamination in mind. Chiral matter can adversely affect hormone secretion and nervous function. There's a correlation between exposure and the development of phobias, as well as, in extreme cases, violent and suicidal impulses. Chiralian contamination has even been postulated as a trigger for the onset of Dooms. I should add that these showers have another function. The collection of blood, hair, fluids, and other natural waste products. They provide a non-invasive means to monitor your exposure to Corellium and your overall health. And I freely admit a chance to study the unique properties of your physiology, you being a repatriate and all. Die Hard Man tuli. Well, have you had a chance to think it over? Chock full of Corellium, but safe for you Dooms guys to wear. That's all you'll need to go forth and reconnect the world. To make us whole again. I'm a porter. I don't care about connecting anything. We're making nuts. Tää on vielä vastahakoinen tää sankari. Tää niin perinteistä tarinankerrontaa. Niin, sisko siskoa auttamaan. Leijuu oikeesti tulee hauskasti. Niin, yhdistääkö internet ihmisiä? Listen up, Sam. The terminals Amelie's people built in the towns and cities they passed through on their journey west are called knots. The infrastructure's there, but the Chiral network is offline. Right now, it's only capable of transmitting voice communications, sometimes wired, sometimes wireless, and a small amount of data. So, unless the necessary data stored on site, our chirograms won't show up. Amelie and the other Bridges members you've seen around the place are grams generated with local data, in case you didn't know. Anyway, all you've got to do is find the knot, connect your Cupid, and bring chiral communications online. Eli sen sisko voi näyttää ihan erilaiselta kuin mitä you'll be able to initiate zero-time massive data transmission with the UCA network. And just like that, you'll reconnect us not only to each other, but to our past. All the lost and fragmented junk data will be compiled and restored. Like bringing a dinosaur back to life from a fossil. Uh-huh. ...4.6 billion years of history on Earth. All the wisdom and knowledge we lost since the Death Stranding will be ours again. And that, my friend, is how we'll beat this thing. Tiedolla. Once you establish Chiral communications, generating grams won't be an issue. You'll also be able to use Chiral printers. Won't be long before we're able to send all kinds of things through the wire. Except anything original. Or that's got a soul. Nothing real. Just copies. True. Which is why we'll still need porters like you. Before and after we're made whole, we'll need men in the middle. No rest for the wicked, huh? Thank you.
Skifi-seikkailut jatkuu, kyllä. Yeah, well, näin jatkuu. We'll give you the details at the dispatch terminal. Make sure you check it upstairs. Drop's waiting up there too. These shoes look like they've done some serious miles. Shall I dispose of them? Veriset kengät. Wait. Hold on. There's something I want you to look into. My blood seemed to set those things off. Happened more than once. Set them off? How do you mean? I don't know. You took my blood, didn't you? You tell me. All right. I'll see what I can do. Raidista. Sam, this is Dive Hartman. Your current objective is to extend the chiral network from here to Port Knot City. But don't think you can make a beeline straight for it. Signal won't carry that far. To cover the distance, we need to utilize knots. Think of it like tying ropes together to make a longer rope. The first of these knots is a Bridges Way station. Go ahead and take a look at the order. Deliver whatever they need. And connect the Cupid. Eiköhän tällainen piilaakso saa, ne vetää älylääkkeitä ja kaikki aivoboosterita. Näin se taitaa olla. Tarvitaan tulevaisuudessa kaikkea mahdollista mönijää. Muuten ei työt onnistu. Have a pleasant journey. Sam, you see that sign someone left over there? You can leave some of your own if you'd like. Messages, warnings, words of encouragement, whatever comes to mind. G ja E napeilla voi pistää saineja. Maapallo on vähän kyllä sekasi. Eikä niinkään vähäkään. Sam, even the best porters have been known to lose their cargo. But you're better than the best. You've got what it takes to finish what they started. If you come across any abandoned shipments, consider taking them to their intended destination. It's easier than you might think. See, all our packages are tagged with Bridges IDs for easy tracking. And your Odradeck is equipped with a scanner which might detect said IDs. Which is a roundabout way of saying that that thing on your shoulder can help you locate mislaid shipments. Remember, Sam, every parcel is a promise made to a person in need. An
and they're counting on you to deliver. Jaha, täällä on ympärinsä nyt paketteja sitten. Dispate Media. No, kai meidän on pakko sitten kireillä nää. Vähän jätkä hidastuu, kun tulee lisää lastia tosiaan. Isommissa joissa. Mikäs tää nyt on sitten? Postilaatikko. Tulevaisuudessa postilaatikot on vähän erilaisia ilmeisesti. Oliko mun talvisotamodi hyvä? Oli se ihan hyvä sitten, kun sen sai toimimaan lopulta. Se on niinku... Rising Storm 2 on kuitenkin aika hyvää. Hyvää mätkytystä. Se on, sitä on kiva pelata. Se tulee sopivan epäreilu. Mulla vaan oli kato talvisota modin latasin Steamista. Mulla oli taas Epicissä toi Rising Storm 2. Näitä voi upgradeata näköjään. Eli mä pystyn näihin pistämään tavaraa myös säilöön. Okei, ollaan tuossa menossa. Tuolla on jonkun ladderi. Ne sai liitettyä. Joo, se toi Rising Storm osaa ladata moditiedostot. Remember that prolonged exposure to timefall damages cargo containers. Don't stay out in the rain any longer than you have to. Ouch. Yeah. Ouch. Ouch. Get it together. Okay. Kaaduttiin. Okei, eli
mähän voisin kai pistää pahemman sateen ajaksi tonne, ei, lasti tonne postilaatikkoon. Tai sitten... Your private locker can be used to store cargo and the like. Sen smart truckit pistäisin niinku alimmaks ja siihen päälle sitten noita tulee tuohon päälle. Okei, kyllä se näköjään työntyy alemmas. Ei sitten muuta kuin vaan menoksi. Reittiä vaan. Okei, pitää olla hengittämättä PT:llä. Suoratie on ilmeisesti tukossa. Yritän ottaa etäisyyttä BT. Itse kun on näkymättömiä. Pakojuoksu on myöskin vaihtoehto. Niin kuin periaatteessa katsoo siihen suuntaan, mihin missä BT on. Taidetaan mennä tuosta yli aika nopeesti. Mikä on BT? BT on paranormaali ilmiö. Tässä maailmassa nimittäin toi kuolema on rikki. Joku on rikkonut se. Tietysti kelluntapuvulla yrittää mennä. Oh.
Hanks tykkää tästä pelistä. Varmasti tässä on niin tässä on niin hauskaa paranormaaleja tilanteita. Joo, eli alkuperäinen suunnitelma no ylävirtaan ja sitten se alkaa mennä kapeammaksi, niin katsotaan jo, että jotain paikkaa tuolle tikkaalle. Vaikuttaa kyllä jännältä nyt, sitä se on. Tuolla on yksi kaupunki. Sade alkaa lakata. Mikäs tossa on? Backup fuel. Oh, kai me pystytään toi kantamaan sitten. 24 kiloa. Mitä tuntuis vetää 80 kilon taakkaa selässä? Tää menee vähän vaan vaikeemmaksi. Too close. Meinasin menettää ton. Voisin käyttää ton tikkaat, koska niinku se on periaatteessa nyt vähän turhaa painoa. Mennään yli, kun lähdettiin tähän yritykseen, niin kuoli pakolla, mutta terveys on vähän kärsinyt. Jaha. Se on tommosella rinteellä ja nyt varovasti. Ei tarvi yhtään enempää vetää rikki tätä. Mikäs toi on? Nää on vähän ottanut nyt mun sähläämisistä niin vahinkoa nää tavaraa. Märkää sammalta. Mä nyt oletan, että tossa ei oo PT-tä ton kaupungin lähellä ainakaan. Oh.
Kryptobiootti. Tokkaa vaan nassuun, sillä pärjätään. Tässä jotain helppoa reittiä tuonne. Ei ollu. Nyt. Se on vaan noloa, jos mä hajotan koko lastin tässä näkymättän päässä kohteelle. Postisimulaattori. Vähän kiihtyin tuossa liikaa. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Cargo verified. Thank you. Edestä olisi varmaan päässyt helpommalla. Vahva ehkä. Delivering cargo. Thank you. We've all been feeling the loss of Central Knot City. No one seemed to know what it meant for the organization, or the UCA, or us. But the oxytocin will take the edge off, and that'll be a big help. Won't be long before we're back on track. Se on jännä just, että nämä pakettiautomaatit on sekä tässä näin niin Death Strandingissa että Star Citizenissa myös paketteja vielä. Thank you again. Yeah, everything looks to be in good order. And soon our way station will be too, I hope. Viisi prosenttia vaurio. Okei, 50% saa tulla vaan vahinko. Tykkäyksiä tulee S-Avesume. You're with the second team, right? Where are the others? Dead. Caught in the void out. Oops. No way. That one glass got them all? And what, they just sent you out on your own? I mean, if it was just a delivery, that'd be one thing. Porters come through from time to time, but... The second team was meant to bring the Cupid. They were gonna connect us up. 3 years we've been waiting for help. 3 years! 3 vuoteen kukaan ei ole pystynyt 2.5 kilometrin matkaa kävelemään. Shit. Tell me you brought more than the Oxy, at least. I've got the Cupid. You... Really? So it's true. They finally got it working. Well, then you just might be the answer to my prayers. So what are you waiting for? But you put us on the goddamn grid? Okay. Se poksahti.
George Payton. Capital, not city, confirmed. It's really happening. Just like Amelie promised. We can finally do what we came here to do. Hey, mikä tuon vauvan tarkoitus on tässä? Gonna be a lot of people happy to see you. Guess you'll keep on till you hit the coast, huh? Which means you'll get to see Amelie in person. Oh, that's something. That is really something. Se aistii PT:tä. Never met her. Only seen her hollow messages back when I was with Sinä the first expedition. Historia. But anyway, you best be careful on the road. There's some bad people out there. More than good, some say. But I don't need to tell you that. Thank you, Sam. By bringing that way station into the Cairo network, you've put it in direct contact with those of us back here in Capital Knot City. Right. What's next? West of the way station are a couple of structures our previous expedition put in place, and beyond them is your next destination, Fort Knot City. It's on the shore of a crater lake that formed after the first void out. Your objective is to link up Fort and Capital Knot. But to do that, you'll need to utilize our facilities as additional waypoints. They'll be essential for establishing a stable connection. Given the distance we need to cover, we're looking at using a distribution center and a power station, as to which you should head for first. Start with the distro center. We've got some cargo that needs delivering anyway. Näkö veto, että tuossa on PT:tä matkalla. Check the nearby delivery terminal to pick it up. Good work. New order available. Your hard work's paying off, Sam. Thanks to the increase in network capacity, HQ is now in a position to provide you with additional materials and support. Should prove useful. Good. I see you. Feel free to submit it here for processing. If you come across any more while out on a run and don't think you can carry it to its destination, you can always put it in storage. Joo, eli nämä postilaatikot on hyviä. It'll be safe and secure until another porter comes along to finish the job. Even if it has to pass through a dozen more hands before it arrives, you can rest easy knowing you did your part. Ne kyllä tykkää siitä, että niille on tuotu takaisin. Ja hyvässä kunnossa vielä kaiken lisäksi, kun mä pistin ne talteen pahimman sateen ajaksi. Enkä tyhmäily tuossa matkalla. Okei, eli tää vie metalleja ja tämmönen. Sam, PCC. You could use that PCC to build a post box. Ja tässä voi eri pelaajat jakaa toistensa juttuja. Urineit! Häh? Ah, tossa on PCC. Postimiehet. Tää on aika mielenkiintoista teknologiaa. Supernopea 3D-printtaus.
find the compost box. If you access it and select share locker, you can share cargo and equipment with your fellow porters. Deposit a ladder and a climbing anchor, and I'm sure someone will eventually come along who could use it. If you've got enough supplies, why not leave some behind? Do right by others, they'll do right by you. Ihan hyvä elämänasenne. Nopeasti vaan tästä yli. Että sujahtaa. Aha, täällä on joku pistänyt. Thanks for the help. Toisen PCC voisin ottaa mukaan ja pistää sen johonkin tuohon matkalla. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Siis nuo karkotat kämpiin, okei. Okei, mä en nyt jostain syystä pystyy, että mä en voi lähimpään paikkaan tätä lastia viedä, vaan mun täytyy se seuraavaan paikkaan viedä. Mikä on sillä lailla, että okei, selvä. No, mennään sitten. Aika monen lasti. Mestissä on yksi tapa pelata, että näitä ahnehtii vaan hirveen kasan lastia. Eli tänne pitäisi päästä. Tuossa on koski. Eli katsotaas nyt tätä rannikkoa pitkin. Tosi jonkinlainen tiputus. Pitää vaan katsella, että missä vaiheessa pystyy vaihtamaan etelärannalle. Tää kaveri kyllä kuluttaa noita kenkiä hän huolella. Mä ajattelin PCC:n pistää johonkin tohon noin niinku matkan varrelle. Tai siinä vaiheessa, kun mä en enää jaksa katsoa sitä kantaa ympäriinsä. Katsotaan sitä sitten paikkaa.
Aika jylhää täällä kyllä on. Joo. PT on varmasti niinku asettunut tohon noin niinku helpoimmalle reitille. Et jos me pysytään täällä niinku ylämaastossa, niin toivoa saattaa, että ei tule pahempia kohtaamisia tai mitään semmoista, mistä ei voi vaan hiippailla. No. Destination ASAP if you don't want to get caught. Jaha. Ihminen on ihmisen parin pahin vastustaja. Kaikissa tavaroissa on GPS:t, niin sittenhän ne pystytään myös jäljittämäänkin. Ja tässä on ruohoa, mihin voi mennä nimesti myöskin piiloon. Okei, okay, noita on tuolla. Ja sitten karkuu. Jotenkin. Jotenkin olisi ihan kiva, että taas täältä alas. Alas on vielä pitkä matka. Tarvittiin juuri Kreivin aikaan itseensä päästä pakoon. Mutta aika pitkä naru. Oho, okei. Melkein riitti jopa alas. Ups. Täällä riitti alas. Hehe. Tietää periaatteessa missä mä oon, mutta en usko, että pääsee tänne. Tästä oli muuten hyvä luento GDC:ssä, miten ne oli tehnyt tämän vastustajien niin kuin tekoälyn niin kuin pathfindingin. Se oli melkoinen taide. Ja nyt pistetään vauhtia. Mitä? Ihan katsiini. Tommosia tyyppejä. Kenen luovutti?
pääsin karkuun. Mules. Okei, eli sateella tulee PT:tä. Nopeen pakomme jälkeen, niin mule postbok. Okei, eli näillä on oma tommonen postilaatikko, minkä voisi käydä ryöstämässä. Siinä vähän nousi pulssi kyllä. Piti opetella nopeasti käyttämään tota ankkuria. Henks vielä linjoilla vai menitkö jo tajuttomaksi pidätettyäsi hengitystä? Mä kuvittelisin kyllä, että Suomen posti suosittelee tätä peliä. Autoja. Ja PT:tä. Olikaan, että niin kuin suorin reitti ei ole näin paras. Mulla ei kyllä mitään varusteita nyt. Oikeestaan. Oikealta vai vasemmalta? Oikealta vai vasemmalta? Kiertäen. Sanoisin, että mä kierrän oikealta tällä kertaa. Puhastanet samalla kun katsot mun kärsimystä. Melkoinen tapahtumarikas tämä kuljetusreissu. Joo, niin GDC:ssä tosiaan niin kun oli hyvä luento tästä näin, kun ne... Tää on tehty siis pelaajalle esteeksi tämä ympäristö. Niin mites me itse saadaan nuo jäljittäjät tekoäly toimimaan ihmispelaajalle tehdyssä ympäristössä? Se oli melkoinen niin kuin innovatiivisuuden osoitus ja melkoinen keksit. Thank you.
aika speedipako oli kyllä. Old media. Oh. Siinä. Tuosta ilmeisesti pystyy päättelemään, että missä se on se PT. Tuosta. Älä hengitä. Mä joudun kyllä nyt kohta hengittämään. Ylimääräinen näköjään tipahti. Joo. Mulle riitti. Täällä on muitakin, jotka on menettänyt tähän nää alueelle tota lastia. Kato, siinä on mustia kädenjälkeä tuossa lastissa. Yritän nyt tarttua. Approaching the weight limit. Yritän niinku näyttää tohon suuntaan, että siinä on PT. Aika badass. Pakoon, joo, kyllä. Miksi on muuten pitää olla hengittämättä? Ilmeisesti ne PT:t jostain kumman syystä niin kun, saatun kiinni niin kun, nimenomaan, jos se hengittää. Et pitää olla hengittämättä, niin ne ei havaitse sitä. Tää on ihan stressaantunut, tää vauvainen. Something wrong, Sam? I don't know. Kid doesn't look so hot. Nothing to worry about. Its functions are temporarily suspended, but they can be restored. I can perform the necessary maintenance at a distribution center. Hurry though. Autotoksemia. Moi ei, BB on huonossa kunnossa. Mä oon mielestäni menossa oikeeseen. Triggers the production of harmful compounds, and the body, in essence, begins to attack itself. It's called autotoxemia. If your BB's not performing to spec, drop by your private room and see if the incubator helps. Ihan kätevää, koska tää vähentää tota matkaa, mikä joutuu tarpomaan jorpakossa. Fuck. Tobi on kreemaa.
aika huonossa hapessa. Mitenköhän tosta pääsis? Missähän olis tässä näin niinku matalinta? No kivet ei ole tunnu hirveen hyvältä. Aika paljon tässä on itselle menetettyä lastia. Yleensä matkalla niinku... Tää sanonta, että niinku syödään kuormasta, mutta tässä pelissä niinku se on itse asiassa... Kosta lähetään taas. Joo, ei ollut hottia tämä. Mulla asti! Ha. Sinne ne menee sitten. Melkoinen operaatio tää tosiaan niinku. Se vois vaikka kuinka paljon keräällä muita tippunutta lastia tällä alueella. Ettei tosin sada kylää, joten se olisi periaatteessa ihan mahdollista. Tois joku moottoripyöräkin. Vähän kärsineen näköisiä. Way station folks told me all about you. Sam Bridges, with the second expedition, right? The guy expanding the chiral network on his lawsuit, when he's not out making deliveries. So what'd you bring us? Let's see it. Talk about above and beyond. Thanks. Must have had to pass through BT territory to get here too, didn't you? Voit todellakin sanoa niin. Hey, weren't joking when they said you were a legend. Kukaan ei varoittanut siitä alueesta. Eikö ne ottanut yhtään vahinkoa? Thanks for bringing more folks into the UCA.
Okei, okay, täällä on vähän kaikkea. Ei tossa olisi ollut mitään... Ei ollut ilmeisesti mitään hottia tapaa päästä ohi. Looks like we're on the chiral network. And with those materials you brought for our chiral printer, we can produce supplies for you here as needed. Think of it as our way of returning the favor. Now head west and keep on doing what you do. Good. The distro center is on the network. Sam, do me a favor. Take your BB to a private room and connect it to the incubator. Good work. Dead man, you there? Little help. Okay, Sam. Remove the pod and connect it to that incubator. It's in. Good. A temporary excess of stress. Easily addressed if we return it to its mother's womb. Heh? Mother? Located in the capital, not city, ICU. Brain dead, of course. Uh-huh. You mean still mother? Correct. A still mother's womb facilitates a connection between the world of the dead and the BB. Uh-huh. And you, in turn, connect yourself to a BB, granting you the ability to sense BTs. Uh-huh. These pods were designed to simulate the conditions inside a still mother's womb. BBs need to believe they're in one at all times to function properly. However, we can only maintain this deception for so long, which is why we must periodically update the environmental data by synchronizing it with a still mother via the chiral network. There. The update is in progress. Right now the pod is synchronizing with the Steel Mother in Capital Knot City and reconfiguring its settings based on the latest data. Returning your BB to the womb in this manner will temporarily reduce its stress levels. Right. That being where it technically belongs, of course. Kid looks happy. I'll try adjusting the oxytocin dosage. Autotoxemia should set in much slower from now on. You should remember that BBs are just equipment. Mm-hmm. Try not to get attached. Each one has been physically removed from its steel mother's womb. A process that renders them unpredictable and prone to failure. No BB on record has remained in service for over a year. It may need to be retired before this expedition is over. And then? You saying there's no way to keep my BB alive? You must understand, there is still a great deal we don't know about BBs. As we expand the chiral network and recover more past data, perhaps we'll find our answers. Niin tää on niinku sikiö, jonka äiti on kuollut. You asked me to look into why the BTs might be reacting to your blood. I spoke with Hartman. We should have your results soon. Anyway, get some rest. You and your BB are both exhausted. Good night, Sam.
London Bridge is falling down, falling down. Tämä ei ollut tarpeeksi creepy äsken. London Bridge is falling down, my fair lady. Sam? Can you see me? How are things over there? Still not under guard. Still not chained up. Still can't leave. But if you can keep making connections, if you can get to me, we can go back east, back home. Mielenkiintoista. Thank you. I mean that. It's bad. There are fewer and fewer people in the cities these days. No one's having children anymore. But humans aren't made for living alone. They're supposed to come together, to help one another. And if we as a people can't do that, if we can't reconnect, then, well, it's like Bridget said, extinction. Come on. Rebuilding America isn't gonna get rid of the BTs. As long as they're still around, there's no escaping it. But at least we'll have hope. Elämä jatkuu. I'll be waiting, Sam. Waiting for you. Come and find me. Hello, Sam. This is Hardman. Since you're awake, it might behoove you to freshen up. To that end, why not take a shower? It's good for the body and soul, and also my research, as it happens. Episodi 2 Amelia. Alright. Tämä oli taas Kojiman tapaa hyvin outo episodi. Mielenkiintoinen. Ekspositiota tuli jonkin verran, myöskin PT:tä väisteltiin, ja mä menetin osan lastista. Kantajan arkea. Anyway, täytyy jatkaa toiseen peliin, toisiin juttuihin. Hyvää päivänjatkoa teille kaikille.